Tämän kertaa se aiheen otsikkona on, voisi olla joku semmoinen, ö, olemmeko kuulleet oikean evankeliumin tai, tai oikean, evanke, oikean ja väärän evankeliumin erottaminen. Ja kun mä tämän aiheen jo sanon, niin heti tuntuu, että menee joku kurkkuun ja niin kuin, tuntuu, että osaanko mä mitään puhua tästä aiheesta. Mutta taustana tälle aiheelle oli se, että muutamia päiviä aikaisemmin sain erään puhelinsoiton ja siellä semmoinen keski-ikäinen ihminen soitti, aika ahdistuneena siitä, että hän oli lukenut sellaista suomennettua kirjaa, missä hänen kokemuksensa mukaan jotenkin ehdot semmoiseen normaaliin kristilliseen elämään tai, hyvinvointiin nousi kauhean korkealle. Niin, että hän sitten kysyi ihan, että, onkohan mä oikeasti kristitty ja pelastunut, kun mun elämä on tällaista. Ja mä vähän lannistuneessa mielentilassa ja masentunut ja, ja koen niin kuin ahdistuksia, ja kun tämä kirja kertoo semmoisesta elämästä, että jos olet kristitty, niin sun ei tarvitse kokea tällaisia asioita. Ja mä jäin miettimään, että hetkinen, että nyt taitaa olla niin kuin jo, että kyseessä, että meillä voi olla ihan erilaisia evankeliumeja. Ja jäin miettimään sitä, että mitä raamattu puhuu näistä asioista. Ja koitan niin kuin jotenkin löytää nyt tässä opetuksessa vastausta siihen. Ja, ja itse asiassa huomasin heti, kun lähdin tutkimaan aiheita, että, että, siellä todella siis Raamattu varoittaa meitä, että jo Jeesus varoittaa meitä ja, ja Paavali varoittaa meitä niin kuin siitä, että, että ei niin kuin mentä sivuun siitä, siitä, sanomasta, mikä on, mikä on se raamatullinen evankeliumi ja mikä on ilosanoma myös huonolle kristitylle. Ja, ja ennen kuin mä lähden tämän aiheeseen, niin täytyy sanoa siis, että, että Luontaista on se, että riippuen siitä, mistä taustasta me ollaan lähetty kristilliseen elämään, ollaan me luterilaisia tai helluntalaisia tai katolisia, niin meillä on niinku oma lähtökohta tai tausta. Ja se värittää meidän käsityskykyä. ja, ja Voi olla, että, että joskus sen takia joku toinen niinku, tai opetus ahistaa meitä. Et se ei ole vain tuttua meille. Niinku, se ei ole meidän lapsuuden kotimaista ja se ahistaa. Ja, ja eri kirkkokunnat ja liikkeet katselee asioita vähän eri kuvakulmilta. Ja, ja mä ajattelen, että meillä on niin valtava Jumala, että, että, että Jumala ei niin kuin mahdu suora, suoraan yhteenkään liikkeeseen niin, että, että, että se niin kuin katoliset ja luterilaiset ja, ja vapaat korostaa niin kuin tiettyjä asioita Jumalasta. Ja se on hyvä juttu. Ja olisikin itse asiassa hyvä, mä ajattelin, että, että lukea ja perehtyä laajastikin siihen, ei vaan sitä, ihan aivan sitä omaa lempijuttua, vaan vähän laajemminkin, että mitä Jumalasta puhutaan, että se oma ymmärrys voisi laajentua. Mutta sitten näyttäisi raamatun mukaan olemassa, niin kuin pieneltä paikalta kun yritän puhua tätä, että sellaisia evankeliumin muunnoksia, jotka ei enää ole sitä alkuperäistä evankeliumia, joka jättää ihmisen niin kuin höttöön tai suohon. Sellaista sanomaa, joka ei enää pelasta, vapauta, lohduta tai anna toivoa tai, tai kiinnitä evankeliumin keskushenkilö Jeesukseen, niin kuin evankeliumin tarkoitus olisi ja niin kuin Jumala on suunnitellut. Jeesus itse varoitti väärästä opettajista, tullaan vielä kohta siihen. Ja hän liitti varoituksensa, tuntuu, että niin kuin sinne lopun aikoihin ja antoi ymmärtää, että, että, mitä enemmän mennään pitemmän lopun aikoihin, niin sitä enemmän tulee myös sitä harhaa sinne evankeliumia. Hän jopa sitten jossain vaiheessa kysyy, että kun hän tulee, löytäneekö hän uskoa maan päältä. Ja mä kuulen sen niin, että löytäneekö hän sitä, sitä lapsenomaista luottamusta vapahtajaan. Vai onko se hämärtynyt jo kaiken sen sekamelskan keskellä? Mitä, mitä niin kuin kristillisyyteen tunkee? Kun, kun vihollinen ei pysty, ja tässä vaiheessa sanoa, että kun hän ei pysty, hän tietää, että hän ei pysty kumoamaan Jeesuksen ilosanomaa ja Jumalan suorittamaa työtä ristillä ja, ja, ja sitä niin kuin evankeliumin voimaa, niin mä, hän tuntuu niin kuin tuottavan semmoisia vastaavanlaisia sanomia. Jossa on niin kuin, siellä on kyllä sama, siellä puhutaan ilosanomasta pelastuksesta, ja evankeliumista, Jeesuksesta, mutta sisältö alkaa pikkuhiljaa muuttua. Ja mä yritän nyt tämän tunnin aikana vähän kuvata sitä muassa, raamatu ja Paavali-opetuksen kautta ja me mennään kalatlaiskirjeeseen ja Efeson seurakuntaan ja katsotaan vähän sitä kehitystä, mitä muun muassa niin Efesos tapahtuu. Paavali opetti Galattalaiskirjeessä, Hän sanoi seurakunnassa, jonka hän on perustanut. Te voitte muuten olla kääntä raamatusta mukana näitä sivuja. Vähän mennään sinne tänne raamatussa eri kohtiin, että saahan kuva tästä, tästä, aiheesta. Hän sanoi seurakunnan, jonka hän on perustanut ja tuonut sinne Jeesukseen ja, ja te, uskovat ovat kiinnittyneet Jeesukseen ja heillä on Paavalin mukaan siinä kiinnittymiskohdassa ja uskon syntyessä heillä on kaikki. Heillä henki toimii ihan keskuudessaan ja heillä on niin kuin onnellista autuosta, kun he on, he on Kristus kalliolla. He on anteeksi antamuksen ja armon ja elämän keskellä. Ja sitten sinne tulee seurakuntaan tulee Paavalin jälkeen, tuntuu aina tuleva toisenlaisia opettajia, mitkä sanoo, että Paavali ei ihan ymmärtänyt tätä asiaa, kun hän ei ollut ihan alkuperäinen apostoli. Niin hän jätti vähän niin keskentään sanomansa, ja nyt me tullaan korjaamaan tätä, että Paavali kyllä opetti ihan oikein, mutta että tästä puuttu tämä. Ja nyt sitten Paavali kirjoittaa Galattian seurakunnalle ensimmäisessä luvussaan, olikohan se nyt Tino jakessa kuussa näet siitä, että olen hämmästynyt, kun te näin pian olette luopumassa hänestä, joka on kutsunut, armossaan kutsunut teidät. Ja te olette siirtymässä toisenlaiseen evankeliumiin. noin kahdesta viiteen vuotta on ilmeistä kirjeen ja seurakunnan perustamisen välillä siis aikaa. Siis hyvin nopea on tämä, tämä, siirtyminen. Ja Paavali hämmästys siitä, että, että minä olen antanut, julistanut teille evankeliumin. Ja nyt on tullut toisenlaisia opettajia, te olette siirtymässä johonkin. Mitään toista evankeliumia ei kuitenkaan ole. Jotkut vain hämmentävät teidän ajatuksianne ja koittavat vääristää Kristuksen evankeliumia. Sitten asia oli niin älyttömän vakava. Ja tämä opetuskin on siis aika vakava, mutta yritän hyvin pieneltä paikalta tätä opettaa. Tietää, että Jumala on niin suuri, että jos hän ei itse opeta meitä ja vie meitä kurssissaan, niin me itse kukin mennään kyllä harhaaneessa näissä. Mutta hän sanoi sitten, jatkaa Galatian seurakunnan, että julistipa kuka tahansa teille evankeliumia, joka on vastoin meidän julistamaamme, vaikka me itse tai vaikka enkeli taivaasta, hän olkoon kirottu. Mutta aika vahvasti sanottu, että vaikka tulisi enkeli taivaasta, joku ilmestys, ja itse asiassa tämmöisiä ilmestyksiä onkin eri aikoina kristikunnassa ollut, että enkeli tuli ja minä kuulin, niin sitten se voi ollakin, että se menee eri suuntaan kuin mistä raamattu puhuu. Joskus tuntuu, että me ollaan... Niin kuin yllättävän valmiita jotenkin seuraamaan semmoisia ilmestystietoja sen sijaan, että me kiinniyttäisiin siihen, mitä Raamattu sanoo. Jotenkin sitä ja, ja ankkuraisi itsemme Raamatun sanaa, joka on sitä luotettavaa Jumalan opetusta. Ajattelee, että Paavali piti myös mahdollisena sitä, että hän itsekin opettaisi eri tavalla. Että, että hän, vaikka hän itse opettaisi nyt toisella tavalla, niin kuin hairahtuisi. Jos Jumala ei pitäisi häntä kurssissa, niin älkää uskoko minuakaan. Vaan pitäkää kiinni siitä, mitä te olette saanut. Sitten hän sanoo seuraavaa, ja oikeastaan tämä on yksi tämän raamattutunnin keskeinen ajatus. Teen teille selväksi, veljet, että minun julistamani evankeliumi ei ole ihmismielen mukaista. Tämä haluaisin jättää jotenkin meille sinne soimaan sinne päähän. Paavali sai evankeliuminsa ilmestyksessä Kristukselta, ja hän sanoi, että se on jotakin, joka taistelee ihmismieltä vastaan. Siis ihmisen mieli luontaisesti, niin kuin Paavali opetuksen mukaan, torjuu Jumala alkuperästä ja sitä, sitä, tervettä evankeliumia. Se jotenkin niin kuin istu ihmisen ymmärrykseen, tai se menee eri tavalla kun ihminen luontaisesti laskisi. Siinä jotakin, varmaan yksi elementti on se, että ihminen aina laskee sen mukaan, että kun minä teen näin, niin minä saan tätä. semmoinen luontainen palkkioajattelu. Mutta evankeliumi tulee jotenkin niin kuin vastapalloon, se tulee jotenkin eri kautta, se toimii eri tavalla. Ja tästä seuraa se, me tullaan kohta, mä tuun sitä vähän perustelemaankin, että väärät evankeliumit ovat ihmiselle miellyttävämpiä ja ymmärrettävämpiä niin luontaisesti, ellei Jumala opeta meitä, ellei Jumala jotenkin on monesti vielä tuntuu, että hän vie aikamoiseen niin kuin kriisikouluihin meitä, jotta me aletaan nähdä sen oikean evankeliumin suuntaan. Jotenkin väärissä evankeliumeissa ne on loogisempia, ne on ymmärrettävämpiä, niin se on parempi tarttuma pinta ihmisen mielelle. Ja mä jatkan vielä tätä ajattelua. Ja nyt huomatkaa, että siis nyt tätäkin puhetta teidän pitäisi arvioida ja miettiä, että onko tämä niin oikeaa vai väärää. Ja raamatun nojalla ja sen, että, mä sanoin jo valmiiksi nyt tämän arviointiperusteen, minkä mä tässä miettiessä löysin, että, et ehkä paras arviointiperuste arvioida puheita on se, että viekö se sinua vapahtajan lähelle. Niin kuin, niin kuin, saatko sinä sydämme eteen tai silmiin eteen Jeesuksen vai, vai saatko sinä Jaakon tai jäätkö sinä niin oma itsesi keskelle omaa heikkouteen ja ahistukseen. Ja se olisi niin kuin tosi tärkeä arviointiperuste, Kun luetaan kirjaa tai kuullaan puheita, että, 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 että tuleeko vapahtaja jotenkin sieltä esille. Niin, että, että se liittää minua vapahtajaan. Se jo eri tavoilla, mutta kumminkin niin, että Jeesus nousee mun sydämessä esille. Koska toinen evankeliumi on ihmismielelle ymmärrettävä ja houkutteleva, niin voisiko olla niin, että se leviää tavallaan nopeammin ja se saa laajaa suosiota kristillisissäkin piireissä, koska se on ihmismielelle ymmärrettävä. Mä toistan itseäni niin ja huomaan sen, mutta jotenkin mä yritän saada tätä selitettyä. Jos niin on että toinen evankeliumi on ihmismielelle ymmärrettävää ja sen takia se niin leviää helpommin, niin aina meidän ei tulisi pitää oikean evankeliumin perusteena sitä, että miten suosittu joku sanoma tai joku puhuja tai joku kirja on. Joskus tuntuu, että tämän kirjaakin perustellaan sillä, että on myynyt miljoonia kappaleita, mutta se ei niin kuin välttämättä olisi se peruste, että onko se nyt oikeaa vai väärää. Samoin muuten Jeesus varoittaa ikään kuin sokeasti seuraamasta niitä, joiden kautta tapahtuu ihmeitä. Nyt huomaa, että evankeliumin kyllä kuuluu ihmeet ja merkit. Siinä kuuluu Jeesus paransi sairaita ja hän edelleenkin tekee sitä. Mutta samaan aikaan Jeesus sanoo sitten, puhuu niin kuin sieltä taivaasta käsiin, kun ollaan perillä. Ja hän tulee, jotkut ihmiset tulee sanomaan Jeesukselle, että, että emmekö me sinun nimessäsi tehneet voimatekoja ja parantaneet sairaita. Ajattelet, et että Jeesuksen nimessä niin kuin seurakunnan sisäpuolella näyttää siltä. Ja sitten Jeesus sanoo, että et menkää pois, mä en ole koskaan tuntenut teitä. Ja kertoo taas siitä, että et arviointiperuste ei saa olla, siis suosion mitta ei saa olla arviointiperuste, eikä myöskään se, että et miten paljon tapahtuu ihmeitä. Joskus musta tuntuu siltä, että et jos jonkun ihmisen kautta tapahtuu ihmeitä, ja vähän näyttää niin kuin historiassakin olevan sillä niin tällaisen henkilön sanoma ei, ole, ei arvioida enää terveesti. Vaan se, vaan se ihmeiden se ihme, merkit on ikään kuin jos se todiste, että nyt sen täytyy olla Jumalasta. Ja taas Raamattu sanoo, että se ei ihan mene niin, vaan meidän tulee arvioida sanomaa, minne se vie meitä. Jeesus sanoo Markus 13, 22, kun hän puhuu lopuajoista. Ja niin hän sanoo, itse asiassa tuossa autossa vielä luinta ja oikein niin kuin hämmästyy näitä Jeesuksen sanoja. Hän puhuu, että tulee vääriä profeettoja ja vääriä kristuksia, mitkä tekin sanoo, että täällä on Jeesus, täällä on se oikea tieto ja tulkaa tänne ja kuulkaa tämä. Ja niin hän sanoo, että he tekevät tunnustekoja ja ihmeitä eksyttääkseen, jos mahdollista valitutkin. Olkaa siis varuillanne. Minä olen ennalta ilmoittanut teille tämän kaiken. Okei, vaikka onkin olemassa siis kristittyjä, toinen toine niin vaara on se, että me ruvetaan näkemään niin kuin punaisia valoja kaikkialla, ja, ja, ja kaikki mikä ei sovi just minun piirtaan, niin heti leimataan harhaopiksi, ja sekin kuuluu jotenkin ihmisyyteen, että ainoastaan Jaakoopio oppi on oikein, ja kaikki muut pitkään mun kanssa eri mieltä on väärässä, mutta silti vaikka ei mennä semmoiseen yltiökriittisyyteen, niin Jeesus selvästi sanoo, että hei, pitäkää niinku anturit niinku valmiina ja paikallaan. Sillä on olemassa, tulee olemaan olemassa voimia, jotka haluaa kääntää teidät pois tästä oikeasta. Ajattele, että Paavali taisteli koko elämänsä vääriä julistajia vastaan ja koko hänen kutsumuksensa ajan. Siis hän, hän sekä julisti oikeita evankeliumia, että hän kävi jatkuvaa taistelua sen, sen toisenlaisen evankeliumin takia. Hän jopa kerran nousi Pietariakin vastaan. Se alkuseurakunnan johtajia johtaja ja sanoi, että nyt Pietari, sä meidät eri suuntaan. Nyt sä niin kuin jotenkin opetat, että evankeliumi ei riitäkään Antiokiassa, kun sä lähetki seurustelematta pois näiden pakanoiden kanssa. Hän niin jatkuvasti tarkkana siinä, että evankeliumi säilyisi pelastavana voimana jokaiselle, myös sille heikoimmalle kristitylle. Ja nyt sitten Paavali, kun, kun hän taistelee koko kutsumuksen ajan evankeliumin puolesta, niin minusta on häkellyttävä, oletko pistänyt merkille, mitä Paavali sanoo viimeisessä kirjeessään, mikä on toinen kirje Timoteukselle. Niin hän sanoo, kun hän katsoo jotenkin sitä omaa aikaansaannosta ja taisteluaan, niin hän sanoo toinen Timoteus 1.15, sinä tiedät, että Aasiassa kaikki ovat hylänneet minut. Ajattelet, että hän puhuu sitä isosta maakunnasta, jossa on niitä seurakuntia, mitkä hän on perustanut. Eikä hän tarkoita vain, että hän on hyvännyt Paavalin persoonan, vaan sen opetuksen, sen evankeliumin, jota Paavali julisti. Ajatelkaa, miten lohduton näkymä hänellä ollut, kun hän näkee, että hän on tehnyt työtä ja hän puhuu Efeson seurakunnalle ja kirjeessä ja Korintin seurakunnalle, että hän on yötä, päivä kyynni lakkaamatta opettanut seurakuntaa ja silti hän näkee, että nämä toiset voimat tulee ja niin kuin viettelee ja vie harhaan. Miten lohdutonta Paavalla onkaan istua vankeudessa ja huomata, että hetkinen, että kaikki hukkaan. Että se oikea pelastava evankeliumi jää jotenkin piiloon. Kun puhutaan koko Aasiasta, niin siellä on ainakin Efeson seurakunta kuuluu siihen Aasien. Mä Haluan seurata vähän Efeson seurakuntaa ja sitä kehitystä näyttääksi tämän toisen evankeliumin ja oikean evankeliumin välistä eroa ajattelee, että seurakunta oli oma, niin kuin Paavalin perustama. Hän oli apostolien tekojen mukaan, apostolien teot 19, 9 ja 10, Sanotaan, että hän oli kaksi vuotta opettanut Aasian, Tämä Efeson seurakuntaa. Siis, nyt miettikää meitä, että me oltaisiin joka päivä, joka ilta olisi täällä evankeliumin talolla, olisi Paavali opettamassa. Ja, ja, ja kahden vuoden ajan opettaisiin meitä evankeliumin salaisuuksia. Niin Voisi kuvitella, että me olisimme aika niin kuin ravittuja. Ja aika tavallaan saataisiin sitä tietoa evankeliumista ja Kristuksen salaisuudesta. Apostolien 19 sanotaan näin, että mutta kun ovat paaduttivat itsensä, eivätkä uskoneet, vaan puhuivat pahaa Herran tiestä kansan edessä, hän meni pois heidän luotaan, erotti opetuslapset heistä ja keskusteli joka päivä tyrannuksen koulussa. Tätä kesti kaksi vuotta niin, että kaikki Aasian asukkaat sekä juutalaiset että kreikkalaiset saivat kuulla Herran sanan. Tässä on niin kuin, kuvataan jotenkin sellaista oliko se oikea paikka? Oli. Oh, 19, joo. Kuvataan itse asiassa valtavaa herätystä, joka tulee sinne niin kymmenelle, sadoille tuhansille ihmisille. Se, mikä lähtee Efeson, Efesoksesta, niin sanoma, siis se Paavalin julistama evankeliumin voima oli niin valtava, että se kulkeutuu ne muille paikakunnalle ja puhutaan koko sen asia, iso, isosta niin alueesta ja tapahtuvasta hengellistä heräämisestä. Siis ihan niin kuin, jotenkin valtavan voiton ja voiman keskellä. Meillä on Paavalin kirje Efesolaisille, josta me näemme sitä, mitä Paavali opetti heille. Eli me tutkitaan, mitä se oikea evankeliumi voisi olla. Tutkitaan samalla sitä, että mikä se sanoma oli, mikä toi herätyksen Aasian alueelle. Ja itse asiassa, mikä se voisi tuoda myös tänään. Koska kyllähän tänäänkin seurakunta tarvii heräämistä, ettekö samaa mieltä. Tietenkin me tarvitaan hengellistä voimaa, hengellistä heräämistä. Tarvitaan ensi rakkautta, mistä tullaan myös tänään puhumaan. Niin, että, että meillä olisi se todistusvoima ja sanoma myös niille, jotka eivät usko. Ja niille, jotka ovat se seurakunnan ulkopuolella kärsivät tuskissaan niin sitä yksinäisyyttä. Ja että, kuulu, että rakastaako Jeesus meitä. Me tarvitaan hengellistä heräämistä. Tarvitaan jotenkin palata sinne alkulähteelle ja tutkia ja kysyä, että mikä oli se sanoma, joka synnytti se elämän seurakunta ja ihmisille. Ensimmäisessä jakeessa mä otan muutaman kohdan Efesolaiskirjeestä ja voit kääntää sinne itse mukaan. Ja ensimmäisessä jakeessa, olikohan jakeessa kolme, sanotaan näin, Paavali opettaa, että Kristuksessa meillä on kaikki hengelliset rikkaudet. Että Jumala on siunannut meitä kaikilla hengellisellä siunauksella Kristuksessa. Ajattele, miten kauhean vahva ilmaisu. Kristillisen elämän kehittyminen ja kasvu on siis sitä, että mä alan sydämelläni näkemään ja omistamaan sitä, mitä minulle on jo annettu Jeesus. Mitä ristin työllä Jeesus on jo tehnyt, kun hän sanoi, että se on täytetty. Tämä on siis, <tuhun> evankeliumi on selvästi todellinen ilosanoma jokaiselle, ei vaan onnistuneille kristityille, vaan ne heikoimmillekin, jotka ovat hukkumassa ongelmiensa ja syntiensä ja kipujensa kanssa. Jumalan vastaus ei ole se, että, että, kun sä oikein nyt yrität pinnistää ja ponnistaa ja tehdä, niin sä saat jotenkin enemmän siunauksia. Ja kävelet portata ylöspäin, kun nyt jaksat vaan Tino ottaa vielä kolme askelta, niin mä tuun antaa sulle seuraavan pienen siunauksen. Vaan että sulla on Kristus, joka kantaa sinua jota saat oppia tuntemaan jatkuvasti yhä enemmän. Ja mitä enemmän opit tuntemaan häntä, niin sitten sitä enemmän evankeliumi saa myös vaikuttaa sinussa. Nämä rikkaudet, mistä Paavali puhuu Efesolaiskirjeessä, on huomattava ero on se, että ne eivät niinku siirry niin, että ne ovat minun rikkauksiani, joten mä en tarvitse enää vapahtajaa, vaan on aina on vapahtajassa, mutta mun vapahtaja Kristus on annettu minulle ja minä olen hänen. Se on niinku tärkeä ero, erottelu. Ja taas käydään vähän sitä oikean ja väärän välistä. Tosi vaikeata, mutta tärkeää erottelua. Jotkut tuntuu opettavan niin, että, että, me kristit olemme itsessämme muuttuneet niin, että meissä on pelkkää voimaa ja voittoa. Jos niin ei ole, niin jotakin on pielessä. Ei. Raamattu opettaa niin, että, että meillä on heikkoutta, epävarmuutta ja montaa ongelmaa, mutta meillä ja meissä on vapahtaja, joka on rikas, jolla on kaikki Jumalan täyteys, ja meillä on hänessä se täyteys. Ja niin raamattu jotenkin keho opettaa koko ajan meitä siihen, että, että niin kuin lähentämään minun ja Kristuksen elämää yhteen, niin että minä voisin niin kuin imeä tai vastaanottaa niitä siunauksia, mitä minun vapahtaja koko ajan haluaa minulle antaa. 1.17. Efesolaiskirjassa Paavali rukoilee, Sanot, hän alin rukoilee sitä, että, että kristittyjen ymmärrys, siis sydämen silmät tai hengen silmät tai jotain, jotain siellä sisäisessä maailmassa saisi kasvaa Jeesuksen tuntemisessa. Siis, et, et kasva, että, et, sä saatte niin kuin alus Kristukseen, mutta että se on, hän puhuu toisaalla, että se on tutkimaton rikkaus, se on niin kuin määrätön rikkaus, se on Kristuksen salaisuus, jota itse asiassa meidän sanaa julistajia, opettajia, seurakunnan pastoreita ja evankelistoja ja, ja, ja kaikkien meidän tehtävä olisi kertoa sitä toinen toisillemme. Niin, että se on niin kuin aarrearkku, mitä me avataan ja sanotaan, että Sami, täällä on sulle aarteita sun elämässä varten. Nämä koskettaa juuri sinua ja nämä vaikuttaa sulle. Nämä on todellisia. Nämä ovat enemmän kuin lottovoitto tai enemmän kuin se, että saat uuden audin. Vaan se on jotakin sellaista, mitä Jumala antaa suoraan sinne keskelle ongelmaa ja täyttää meitä samahan sanoo luvussa neljä, jossa hän puhuu kypsästä uskosta, joka Paavalin mukaan tarkoittaa sitä, että minä kasvan kiinni Kristukseen. Ja mitä enemmän mä kasvan kiinni, niin kuin yhdistyn, ja mä olen jo yhtä, mutta vielä niin kuin ymmärrän Jeesuksen sovitustyötä ja rakkautta minua kohtaan, niin sitä enemmän mä kasvan. Ja sitä enemmän hän puhuu, että, että me enää niin kuin kavaalien harhatuulien vietävissä. Et, et, et ne, et ne harhat kyllä tulee, ne koittaa ravistaa meitä ja heittää meidät pois meidän uskon maaperältä. Mutta mitä enemmän me saadaan kasvaa uskossa vapahtajaa, joka tarkoittaa sitä, jos se oikein haluaa niinku yksinkertaistaa, mikä on tärkeää, niin tarkoittaa sitä, että minä on tyhjin käsi vapahteja edessä, joka tahtoo koko ajan lahjoittaa mulle elämää. Se on niin, kamala, niin helppoa ja lapseomaista. Ja toisaalta huomaatteko, että ihmismieli sanoo, ehkä teillä nytkin ja minulla, että eihän se ole ihan niin helppoa voi olla. Et kyllähän se nyt täytyy, joku, joku tässä nyt pitää olla. Ja kyllä tähän, tuohan nyt vie niin kuin syntien tuommoinen opettaminen ja välinpitämättömyyteen ja muu, mutta ei vie. Tullaan näkemään se vielä tässä opetuksessakin, että se vie rakkauteen. Jumala armo ja evankeliumi vie rakkauteen. Se ei vie välinpitämättömyyteen, eikä siihen, niin kuin nyt voi elää itsekkäästi. Apostolien teossa me näemme Paavalin vielä, kun puhutaan Efeson seurakunnasta, että hän on opettanut siis Efesos, Efesolaiskirje, josta katsoo niin tälle ei haluaisi koota sen sanomaan, niin se on ihan äärettömän kristuskeskeinen. Vielä lopussakin siellä Paavali puhuu hengellistä sodankäynnistä ja sanoo, että pukekaa ne Kristus. Jokainen varuste on niin kuin Kristus, totuuden vyöte, ja alttius, rauha evankeliumille ja, ja uskon kilpiä, hengen miekka. Kaikki on Kristus, pukekaa yllenne Kristus, ja sitten vahvistukaa Herrassa, siis Jeesuksessa, luottamussuhteessa Jeesukseen. Ja sitten puhutaan, että pysykää pystyssä pahana päivänä, eli pysykää siinä, mitä te olette jo saaneet. Pysykää teidän lapsen luottamuksessa vapahtajaan, koska se on sanoma, joka pelastaa ja antaa tässä elämässä meille se, mitä Jumala tahtoo antaa ja vie meidät seuraavaa elämää Jeesuksen kanssa. No sitten, kun meillä on siis tämä me nähdään siitä, mitä Paavali halusi opettaa kaikissa seurakunnissa. Nähdään se, että Efeson kautta, että se oli hyvin kristuskeskeinen sanoma, joka heti kertoo meille siitä, että kun me arvioidaan sitä oikeaa ja väärää, niin oikeassa evankeliumissa, vaikka puhutaan sitten muistakin asioista, totta kaivojaan voidaan puhua raamatullista asioista, niin se jotenkin johtaa aina Jeesuksen luokse. Se antaa sydämen silmi Jeesuksen meille, että me lähdetään tämä kokouksista tai kirjaa lukeena, niin kuin lohduttuneina, että hyvänen aika, että evankeliumi on mulle ilosanoma. Että mulla on vapahtia, joka tulee oikeasti mun luokse ja tahtoo lahjoittaa mulle elämän. Että hän on mun kiusauksia ja syntejä, epäonnistumisia suurempi. Viimeinen puhe Efeson seurakunnalle oli, hänpäs käännän tänne apostolien tekoihin lukuun 20. Nimittäin siinä, kun Paavali on matkalla vankeuteen Roomaan, niin hän hän näkee sitten, kutsuu Efeson seurakunnan vanhimmat luokseen. Ja hän pitää heidän viimeisen puheen. Se on koskettava tämä Paavalin viimeinen puhe. Hän sanoi, että en, kuitenkaan pidä henkeäni minkään arvoisena, kunhan vaan saan päätökseen tämän kutsumuksen ja tehtäväni. Ja hän sanoi, että mikä se on? Julistaa Jumalan armon evankeliumia ajattelee siis hänen kutsumuksen tehtävänsä julistaa Kristusta ja sitä armoa, joka riittää, joka riittää pelastaa, pelastamaan meidät, joka riittää pyhittämään meidät, joka riittää saamaan aikaan sen, että meissä kutsu ja halu lähteä palvelemaan toinen toisiamme ja rakastaa toisiamme. Sitten hän sanoo, niin kuin lopuksi mä luen täältä luvusta 20 ja kestä 28. Pitäkää siis huoli itsestäni ja kokoista laumasta, johon pyhä henki on pannut teidät kaitsijoiksi paimentamaan Herran seurakuntaa, jonka hän on omalla verellä itselleen hankkinut. Ja huomattaa seuraava. Minä tiedän, että lähtönne jälkeen teidän keskuuteenne tulee julmia susia, jotka eivät laumaa säästä. Teidän omasta joukostanne nousee miehiä, jotka vääristelevät totuutta vetäkseen opetuslapset mukaansa. Valvokaa siis. On semmoinen varoituksen sana, että Paavali tietää jo, että kun, et kun, hänen aikansa koittaa, että hän on niinku se, se, semmoinen totuuden pylväs tai, tai, tai hän pitää esillä sitä oikeaa evankeliumia tavalla, että kun hänen aikansa koittaa ohi, niin se, se joka tulee väärä opetuksen muodossa, niin se tulee. Ja sitten hän sit elämänsä lopussa, tämän jälkeen tosiaan hän toteaa viimeisessä kirjessään Timoteukselle, että, et Aasian kanssa kävi, että Aasia on, on niinku mennyt mukaan sinne harhaan. Ja siksi tämä on mielestäni hirveän vakava asia. Et jos se jo Paavali elinaikana tapahtui, että se, se, se evankeliumin muunnos tulee, niin kuinka enemmän se onkaan meidän aikana? Sitten meillä on Paavalin kuoleman jälkeen, noin hatusta heittynä pari-kolme vuosikymmentä ehkä on siitä, kun tulee ilmestyskirja. Johannes saa patmos Johanneskin on ollut Efesoksessa, mitä ilmeisimmin sitä ennen. Hän on vaikuttanut siellä. Ja nyt tulee ilmestyskirja. Ja meillä on ilmestyskirjassa... Käännän taas ilmestyskirjan luku kaksi. Meillä on siellä Jeesuksen sanat Efeson seurakunnalle. Sekä Efeson seurakunnan johtajalle, mutta varmaan samalla myös koko seurakunnalle. Ja nyt me nähdään sitä hengellistä kehitystä, mikä on tulossa, tai mikä on ollut mennyt. Nimittäin no, ihmissilmin, siis nyt Jeesus sanoi Efeson seurakunnalle, että... että mutta tosi monta hyvää asiaa, että sulla on kestävyyttä ja sä oot koetellut pahoja ihmisiä ja sä oot kestänyt paljon mun nimeni tähden ja kärsinyt ja oot nähnyt vaivaa, mutta se mulla on sua vastaan, että sä ensimmäisen rakkautesi. Jeesus sanoi, että, että, muista, mistä olet langennut ja tee parannus. Ja nyt kun me yhdistämme tuon Paavalin sanoihin, että Efe Aasia on hylännyt niin kuin minut, me nähdään, että se harha opetus on tullut ja väärä evankeliumi Aasiaan ja Efesoon. Ja se on tehnyt sen, että evankeliumi on vesittynyt. Nyt mä ymmärrän, yritän kuvata sitä tavalla, mikä niin kuin, mistä me saisit, saataisiin kiinni. Kun evankeliumi vesittyy, kun sinne tulee joku ihmisen osuus mukaan, se on niin kuin väärällä tavalla, niin silloin se voima katoaa. Ja kun evankeliumin voima katoaa, niin meidän rakkaus häviää. Ja jos meille rakkautta Jeesusta kohtaan tänään ja me koetaan niin kuin häntä kohtaan kylmyyttä ja välinpitämättömyyttä, niin yksi iso asia voi kysymys olla se, että ollaanko me kuultu oikeaa evankeliumia. Koska oikea evankeliumi on semmoinen ilosanoma, joka kohtaa meitä, se niin tyrmää meidät hyvällä tavalla, joka kapaloi meidät Jumalan rakkauden ja huolenpidon niin kuin, niin kuin ytimeen, ja joka saa aikaa, joka saa aikaa, myös sellaista muutosta, että meissä alkaa syntyä rakkaus Jeesusta kohtaan. Juuri tähän vihollinen tähtää kaikella väärällä sanomalla. Hän haluaa, että me keskitytään kaikkiin muihin enkelioppeihin ja jopa niin kuin hyvinkin asioihin, eli armolahjoihin ja, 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 taistelemaan kasteista ja monesta muusta siis tärkeistäkin asioista. Mutta niin, että Jeesus jäisi sinne vähän jonnekin taakse, koska ainoastaan hänessä on elämä. Hän sanoo, että hän on elämän leipä ja hän on elävä vesi hän on kaikkea sitä, mitä, mitä minä tänään tarviin. Minkä Efeson seurakunnan ensirakkaus oli hävinnyt? Jostain mä olen lukenut erään kirkkohistorian kommentin, että kaikki harhaopit lähtee liikkeelle siitä, että torjutaan ihmisen syntisyys. Silloin pääsee kukkimaan kaikki nämä ihmisen niin kuin tämä lähes jumallisuus ja ihmisen omat mahdollisuudet ja voimat ja, ja muut. Kun ihmisen syntisyys katoaa, niin katoaa myös Kristus. Miten syntisyyden ymmärtämisen ensirakkaus liittyy toisiinsa? Ensimmäinen eli oman syntisyyden kokeminen tekee meidät tarvitseviksi ja avoimiksi jälkimmäisille. Mä tajuan, että mulla on iso tarve Kristukselle. Ja Jeesus on koko ajan odottamassa mun vierestä, hän saa vuodattaa mun elämäänsä. Mutta mulla ihmisellä on taipumus sanoa hänelle, että mä pärjään kyllä itsekin. Meidän kristityillekin ei ole totta. Mm -hmm. Et en mä ihan niin tarvi. Mä tarvin pikkusen sun apua, mutta mä pärjään tässä. Tämä oli <coughs> Jeesuksen sanoman, voidaan kääntää Luukas 7. Mulla on tänään monta raamatun paikkaa, mä koitan pyöritellä tätä aihetta. Luukas 7, mun mielestä se on ihan huikea kertomus mutta kun aina kun mä luen sen, niin se yllättää ja, iskee mua vastapalloa, kun nimittäin Jeesus on tuotu fariseuksen kotiin ja hän on ilmeisesti arvostelemassa, kuinka hän toimii. Ja samassa kaupungissa on nainen, joka sanoo, että hän elää syntisesti, siis tietoisesti oikein niin kuin julkisyntinen. Ja kun Jeesus on aterioimassa ja ollaan siinä makuasennossa, kylkiasennossa, niin nainen tulee sinne oma henkensäkin uhalla ja ja hän alkaa itkeä Jeesuksen jalkojen juuressa. Tämä on hämmästyttävä kertomus siitä, että tässä ei tule, Jeesus ei, ei sano mitään, että nyt, tietkö, että sulla on nämä synnit ja sun pitää tehdä parannus näistä ja otko sä nyt varmasti luopumassa niistä, että sä saat anteeksi antamuksen. Vaan nainen tulee sinne, mä voisin kuvitella, että, että hän kokee ihan käsittämätöntä Jeesuksen rakkautta ja hyväksyntää. Siinä tapahtuu semmoinen taivaallinen vaihtokauppa, mikä on sanatonta, et nainen kyllä tietää oman tilansa ja hän ajattelee, että ainoa, joka häntä voi auttaa, on tämä Jeesus. Ja hän on kuullut, että Jeesus pystyy kommunikoimaan syntisten kanssa. Ja tässä ei puhuta mitään ehtoja. Teetkö riittävän parannuksen? Lupaatko jatkossa olla parempi? Ei. Tässä armo ja rakkaus kohtaa valuu syntisen sydämme ja luo uutta. On muuten ainoa asia, mikä Jeesus sanoo naiselle, Sinun uskosi on pelastanut sinut. Mene rauhaan. On käsittämätöntä. Ja sitten Jeesus sanoo tässä variseukselle, siis on niin, niin moitteeton ihminen, on, on toisella puolella, ja sitten on niin syntinen kuin voi olla. Sitten Jeesus sanoo, että miten rakkaus syntyy, niin hän sanoo, että, että se, joka saa paljon anteeksi, rakastaa paljon. Ja, ja, ja kysymys meille on siitä, tai minulle, että kun mun rakkaus hiipuu Jeesusta kohtaan, niin kysymys on se, että et, et, muistanko mä sen, että kuinka paljon Jeesus on antanut mulle anteeksi ja antaa koko ajan, kuinka armonne hän on mua kohtaa. Ja kun anteeksi antamus hiipuu tai käsitys, meidän syntisyydestä hiipuu, silloin hiipuu anteeksi antamus. Ja kun anteeksi antamus hiipuu, niin hiipuu meidän rakkaus. Ja kun Jeesus pyytää Eveson seurakuntaa palaamaan ensimmäiseen rakkauteen, niin hän pyytää, kun kutsuu palaamaan tähän luukas seitsemään. Siis näkemään sitä omaa tarvitsevuuttaan. Hän py, sanoo ja pyytää, että tuu takaisin sinne viinipuuhun. Tuu taas sinne rungo-yhteyteen, missä mä lahjoitan sulle kaiken elämän. Että elä, elä lähes sinne omaan puurtamiseen ja omavoimaisuuteen, vaan tuu hengellisen elämän lähteille. Ajattelen mitä Paavali sanoo toisen, toisen luvussa 11. Me palataan tähän oikeaan väärän erottamiseen. Jos joku tulee luoksenne ja julistaa teille toista Jeesusta kuin me olemme julistaneet, jos te saatte jonkin toisen hengen kuin sen, jonka olette jo saaneet, tai toisen evankeliumin kuin sen, jonka olette jo ottaneet vastaan, niin sellaista te kyllä hyvin siedätte. Jo Paavalin aikana hän siis sanoi, että olemassa eri Jeesus, joka tulee niin Paavalin opetuksen jälkeen, tai eri henki, tai eri pelastava sanoma. Ja mä voisin kuvitella niin, ja aika varma on siitä, että nämä toiset opettajat aloittivat kysymällä sitä seurakunnilla, että onko teidän usko puutteellista Paavalin jälkeen? Ahdistaako teitä ja oletteko te masentuneita? Puuttuuko teiltä hengellistä voimaa ja yhäkö te edelleen taistelette syntienne kanssa? Ja sitten he varmaan vastasi, että se johtuu siitä että te ette ole kuullut, että Paavali ei muistanut kertoa teille, että on olemassa tämmöinen tieto tai tämmöinen toinen voitelu tai toinen sanoma. Että kun te tämän kuulette ja uskotte, niin te pääsette aivan eri todellisuuteen. Siis Herättelevä, tällainen herättelevä opetus, mä, Tino sä puhuit tosi hyvin tuossa äsken, niin kun sä herättelit meitä ja siinä oli samaan aikaan siis semmoinen niin terävä herätys ja lohdutus yhtä aikaa. Ja me tarvitaan siis sellaista, ei kyse ole siitä, että et me, et, et evankeliumi ei sisältyisi terävät puheet, mitkä johtaa meitä siis kat, sisäiseen katumukseen ja, ja huomaamaan sen, että vitsi mä kohtelen mun puolisoa aika, aika, aika tylysti ja onpas mä itsekeskeinen ja Kylläpäs mä onkin ahne tässä ja mä haluankin ihmiskunnia. Se on tarpeellista meille. Mutta kaiken sen opetuksen tulisi viedä meitä aina Kristuksen luokse saamaan armahdettavaksi. Se tulisi lopulta yhdistää meitä Jeesukseen. Ja jos meidän opetus ei tee sitä, jos se jättää meidät vain epätoivoon, niin silloin se ei ole sitä oikeata evankeliumia. Synnistä saadaan varoittaa ja pitää varoittaa. Katumuksesta pitää opettaa. Paranusta saadaan opettaa. Ja pyhitystä tulee vaatia, niin kuin Raamattu puhuisi. Raamattu saa olla totta kaikin puolin. Jumala saa olla pyhä. Mutta kaiken tulee tähdätä siihen, että ihminen saa tulla köyhänä ja syntisenä ja itsessään puutteellisena vapahtajan luo, joka antaa kaiken sen, mitä Raamattu vaatii. Nyt mä otin täältä, mä pyysin Daniella tuomaan oksan ja hän ilmeisesti rempas, ei ehkä naapurin puusta onneksi, omasta puusta tämmöisen omenapuu oksa ja ajattelin, että, että, meillä on vähän vaara se, että jos, meillä jos meillä on oikeita evankeliumia, joka tähtää sinne, että me, että me, opetetaan, keskitytään Jeesukseen, niin me opetetaan niin kuin tässä olisi ihminen, ja minä olen nyt raamattu opettaja, niin mä sanoin, että ihan hyvä, että sulla on kyllä ihan hyviä kasvuja tässä kasvissa ja näyttää olla lehtiä, mutta sulla ei hedelmiä. Ja nyt kun mä käsken sua, tai vaikka nyt on sun elämässä, mä käsken nyt sua, että rupeat vaan tekemään niin ja näin sun tulee tätä hedelmää, Mä jätän sen tähän pöydälle tai pistän lattialle. Ja, ja miten tämän kasvin käy, jos mä jätän jätä, sen tähän lattialle tai pöydälle? Me tiedetään, että viikon päästä on täysin kuiva. Ja sen sijaan, että, että meidän tehtävä olisi, ja, ja ev evankeliumin tehtävä ja opetuksen ydin olisi se, että, että mä etsin tälle puulle sen lähteen. Mä etsin sen omenapuun, mistä on kiskastu. Ja mä raamattu opettelen me sitomaan tätä omenapuuhun kiinni, tietää, että se omenapuu ainoastaan saa aikaa nämä lehdet ja sitten myös se hedelmän. Saatteko se kiinni tästä? Eli mä en, niin kuin, mä en, voi lähteä, joskus on vaarana se, tai väärä evankeliumi tekee sen, että se jättää, se kiskasee tämän, tämä saattaa olla se omenapuussa kiinni, kun se tänään oli. Sen sijaan, että mä lähtisin vahvistamaan sitä siihen omenapuuhun kiinni ja olisin luottavainen siitä, että se puu kyllä tekee työnsä niin mä lähden käskemään itse oksaa, ja niin oksa jää tälleen maahan. Ja mä jää odottamaan, että se varmaan kohta tuottaa valtavan omean. Mä tiedän sen, että se kuolee tuohon paikkaan. Tämä sama me löydetään Paavalin opetuksesta. Huomaat, aika muuten käy. Tämä kohta lopettaa. Hän sanoo kalattalaisille, että mielettömät kalattalaiset, kuka on lumonut teidät, joiden silmiä, että Jeesus Kristus oli kuvattu ristiin naulittuna. Se on jotakin oli tullut opetus, väärä opetus on muotoa Jeesus jotakin muuta. Jeesus kyllä riittää, mutta että sun pitää ottaa huomioon tämä. Ja sillä on lumouksen kaltainen voima sen takia, että se on ihmismielen mukaista. Jeesuksen armo kyllä, mutta mun täytyy sentään tässä, kun mä teen riittävästi, niin sitten Jumalan voima voi tulla. Kun katsotaan Paavalin opetusta, niin hän ei koskaan opettanut tavalla, jossa hän sanoo, että, että me voidaan päästä arjen ongelmien yläpuolelle. Hän ei koskaan opettanut sillä tavalla, että kun sä nyt ymmärrät oikein tai otat Jeesuksen oikein vastaan tai elät oikein hengessä, niin sä pääset niin kuin ahistuksista ja, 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 murheista ja, ja syntiä vastaan yläpuolelle. Ei. Hän sanoi, että hän oli itsessään saviastia, siis heikko, joka tarvitsi Jeesusta. Ja Paavali elämässä hän jopa sanoo sitä, että hän on mieltynyt heikkouteen sen takia, että just heikkona hän on vahva. Ja jos sä näet sellaista opetusta, taas niin kuin pienellä äänellä sanoen, missä näet opettajan tai julistajan tai kirjailijan, joka korostaa sitä omaa vahvuuttaa, puhuu voimasta, mutta ei heikkoudesta, niin kannattaa laittaa kysymysmerkki sinne päälle, sillä se evankeliumiaan liittyy nämä kaksi toisiinsa. Siellä on Jumalan voima. Siellä on voima, joka muuttaa ihmistä. Ja voima, joka pyhittää tai parantaa sairaita. Mutta se voima on Jumalan voima. Ja meillä on se heikkous. Ja ne kaksi kun liittyy yhteen, niin silloin kristitty elää Jumalan voimasta. Vielä lopuksi viimeinen sana ennen kuin loppuu aika. Millä tavalla mä voisin erottaa oikea ja väärä opetuksen toisistaan? Mä tässä on koittanut sitä toitottaa moneen kertaan varmaan, mutta itselleni puhuen ja samalla teille. Et silloin kun sä koet kirjasta tai puheesta sen, että, että sinua viedään lähemmäs Jeesusta, oli ne sitten tiukkojen sanojen tai lempeiden sanojen, koska Jumala käyttää molempia, niin silloin siellä on evankeliumia. Silloin kun sä koet, että hyvän paimenen ääni kuuluu sieltä ja sun elämää kutsutaan vapahtajan luokse, kun kirja tai puhe, kun se loppusointi on se, että tulkaa minun tyköni, niin minä annan teille. Siin on, silloin siinä on se evankeliumin leima, siinä on Jumalan voima, Jumalan kutsu, ja se pystyy synnyttämään meissä rakkautta ja muuttaa meidän elämää.